No niin, tänään ollaan oltu pilkkimässä siikaa täällä Ylläksen maastossa, eli tämä on Pyhäjärvi Pallas Ylläs kansallispuiston alueella. Mä oon nyt testaillut tuota boksihommaa, livehommaa, on aika paljon ollut siitä iloa, hyötyä tämmöisellä tuntemattomalla järvellä, missä en ole koskaan aikaisemmin käynyt. Ja tuossa aluksi, kun kairailin tuonne matalemmassa, mä pystyin scoutmodella hakemaan kalaparvia. Sieltä löytyi parvia, mutta vähän oli aranpuoleisia ja ei tahtonut oikein löytyä. Sitten mä tulin tuolta matalemmasta tähän syvemmälle alueelle ja menin tähän rannan tuntumaan. Tässä on tässä keskellä vettä joku 25 metriä suurin piirtein. Ja menin tuohon rannan lähelle, mä katsoin, että okei, mennään tuohon lähemmälle rantaa, sillä että me nähdään tuolla luotaimella meistä rantaan asti. Ja mä pistin tämän eteenpäin näyttävän moodin siihen luotaimen, eli mä näin suoraan rantapenkkaan asti, että okei, tällä alueella ei ole kaloja. Ja sitten käänsin syvemmälle, niin näkyy, että tässä 7-8 metrin veessä suurin piirtein siinä on kalaparvia. Kaarsin reijän siihen ja siitähän alkoi löytymäänkin. Siitä alkoi tulla sitten siikaa ja sitten joku ahven tuli. Matalemmassa mä oon käyttänyt scoutmodea, eli se näyttää tavallaan ylhäältä päin sen alueen. Ja syvemmässä veessä taas käännetään anturista, että se näyttää eteenpäin. Niin me katsotaan käytännössä kapeammalla keilalla, voidaan käydä läpi joka puolelta kaikki alueet. Ja se voi olla tässä sen 30 metriä esimerkiksi. Täällä on kirkas vesi, niin täällä näkyy hyvin kaikki. Varmaan 40 metrin päästäkin näkee, että onko siellä isompia kaloja tai kalaparvia. Nämäkin siijat, mitä tänään on tullut tässä, tosi aralla otilla varovaisia on ne tärpit. Niin silloin, jos pilkitään vähän raskaammilla pilkeillä tai ei oikein ole semmoista tuntumaa, että on vaikka pystypilkkiä, vähän paksut siimat ja tämmöistä, niin silloin ne kalat jää pyytämättä. Mutta jos on luotain, niin sä näet kuitenkin, että okei, siellä on kaloja. Nyt jos löytyy sitä siikaa tai löytyy kalaa tietyn syvyydeltä, niin okei, sä voit mennä samalla syvyydellä kiertää eri paikkoja läpi. Ja todennäköisesti sä ehkä löydät sitä kalaa muualtakin saman syvyysalueen käyrää seuraamalla. Tästä on joku syvyyskartta on tältä alueelta, eli siitä pystyy vähän hakemaan sitä paikkaa ja sen mukaan sitten löytää sitä kallaa. Se mitä mä nyt on käyttänyt tuota luotainta, niin huomaa sen, että okei, täällä on joka puolella kaloja, mutta sitten saisi ne niinku ottamaan, niin se voi olla se haaste ehkä tässä. Tuossa tänään oli varmaan kaikkein suuri ahve oli tuossa aluksi, en tiedä yhtään minkä kokoinen se oli. Kävi katsomassa vaan, tuli sieltä hittaasti pohjaa pitkin ui menemään ja kävi kahtoo sitten mormuskaa lätkää alle ja ei ottanut kiinni. Se olisi ollut hauska saada ylös, niin olisi voinut vähän verrata sitä kuvaa ja sitten kalaa. Nyt mä tulin tähän vähän syvemmälle. Mä ajattelin, että mä lähden tuon syvempää aluetta kohti ja pyöritellään tässä luotainta ja tutkitaan vähän ja katsotaan, että löydetäänkö me täältä kaloja. Hyvin näkyy, että miten se lähtee syveneen. Eli tuo pohja ei ole suorassa tässä kuvassa, niin se tarkoittaa sitä, että se pohja lähtee niin kuin syveneen tuohon suuntaan. Ja normaali pilkkiluotaimessahan se pohja on aina suora. Yksi kala taitaa tulla katsomaan meidän mormuskaa pikkuhiljaa. Sieltä tulee. Nyt se on jo suhteellisen lähellä mormuskaa, mutta se voi olla, että se käy kattelemassa ja ui pois. Ei kelpaa alakumpaa. Joo, se on niin pieni, että on tapa olla. Tämmönen musta oikein pieni mormuska. Sitten laitetaan siihen vaan yksi kärpäsen tuohon. Siinä pyörii tätä kallaa koko ajan. Katsotaan, saataisiko me nappaamaan niitä vielä. Siiva löystyy aina, kun siika nappaa kiinni. Se aina tuo vapaa nousee niin ylös. Tämmösiä minikaloja täällä. Tulispa ahalle. Parisen rammaa ahalle. Tulispa. Eikä tullutko siika. Me aletaan taputtelleen tää homma. Pistetään tuolta tuo tallennus kiinni. Olopa ei mitään kummempaa. Tää oli tämmönen testireissu tänne. Palataan ensi kerralla. Kiitoksia. Moi.